No niin, arvoisa juhlaväki. Kunnioitettu eroakirkosta.fi. Olipa kerran joskus vuosikymmeniä sitten eräs pikkupoika. Idealistinen poika, joka etsi olemassaololleen tarkoitusta. Hän halusi tehdä elämällään jotain merkittävää, jotain arvokasta, olla hyvän puolella, tuntea yhteisöllisyyttä, olla tarpeellinen, olla hyväksytty. Yhteiskunnan virallinen kirkko tarjosi siihen hyvän mahdollisuuden. Murrosikäinen poika koki tekevänsä päätöksen ihan itse. Minusta tulee pappi. Ja katso, niin tapahtui. Pojassa tuli pappi. Aluksi hän oli kirkasotsainen, kirkolle lojaali, uskollinen, sinisilmäinen ja kuuliainen. Kaikkia uskontoon liittyviä asioita hän ei ihan allekirjoittanut, mutta niiden kanssa oli helpompi elää, kun sulki silmänsä. Nuoren itsenäistymättömän miehen mielen täytti elämisen opetteleminen. Kirkko oli jotain elämää suurempaa. Ei siihen riittänyt kapasiteettia. Muutamia vuosia papin työtä ja nuoren miehen silmät alkoivat avautua. Löysä puhe rakastavasta taivaallisesta isästä alkoi tuntua tyhjien tynnyreiden kuminalta. Mitä tämä touhu oikein on? Mihin ihmeeseen minä olen sitoutunut? Olen antanut tähän elämästäni 20 vuotta. Nuoruuteni ja nuoren aikuisuuteni. Tälle pohjalle on rakentunut identiteettini, unelmani, perhe, ystävät, sosiaaliset kuviot, ammatti, toimeentulo, kaikki. Tuo nuori poika ei olisi voinut ikinä kuvitella, että jonain päivänä aikuiseksi vartuttuaan hän istuu kotona kirjoituspöydän ääressä ja tekee jotain sananmukaisesti uskomatonta. Hän täyttää netissä eroakirkosta.fi-palvelun lomakkeen ja klik, lähettää sen. Se on täytetty. Minun osani kirkolle, uskonnolle, se oli tässä. Se tehtyään poika, tai silloin jo aikuinen mies. Hän itki ilosta ja surusta. Hän itki menetettyjä vuosia. Hän itki kahleiden katkaisemista. Takaisin saamaansa vapautta. Hän itki romuttunutta unelmaa. Hän itki sitä, että elämän tärkeimmästä asiasta oli tullut merkityksetön. Hän itki kaikkea sitä, mitä se tulisi tarkoittamaan. Sillä tulisi olemaan kova hinta. Hänestä tulisi ei-toivottu henkilö. Monet entiset työkaverit ja ystävät eivät olisi tuntevinaan tai vähintäänkin käyttäytyisivät erittäin varauksellisesti. Mutta se kaikki kannatti, koska ei ollut muuta vaihtoehtoa. Muuten olisi kuollut pystyyn. Kerron tuosta pojasta siksi, että halusin kuvata, miten joidenkin kirkosta eroajien kohdalla on ollut kyse niin sanotusti elämää suuremmista kysymyksistä. Se klikkaus ei ollut vain klikkaus muiden klikkausten joukossa. No nyt te suuresti kunnioitut eroakirkosta.fi, palvelun luojat, aktiivit. Tajuatteko te, kuinka suuri apu teidän työllänne oli tuon papin elämään? Tulitte avuksi raskaalla hetkellä. Autoitte tekemään sen, mikä oli tehtävä. Toitte helpotusta siihen hetkeen, kun piti tehdä koko elämän kattava juurihoito. Tuo nuori idealistinen poika, tuo hapuileva nuori mies, tuo vakavaa masennukseen majonnut ja jotain etsivä virkaheitto pappi, se olin minä, tai kuka se sitten olikaan. Tuntuu nyt jo, kuin se olisi ollut joku toinen, niin kauan siitä on. Niin
paljon on muuttunut sen jälkeen. Ihminen muuttuu, kasvaa, kehittyy. Joskus tulee vastaan niitä hetkiä, että on taakse jätettävä tosi paljon, että voisi jatkaa elämää eteenpäin. Minulle ja tuhansille muille, te olette tehneet suuren palveluksen. Osalle meistä se on ilmeisesti ollut aika pieni juttu. Monille eronneille sillä askeleilla ei ole ehkä ollut juuri mitään merkitystä. Ja en heitä suinkaan väheksy, vaan kadehdin. Olisinpa minäkin aikoinani osannut asettaa asiat oikeisiin mittasuhteisiin. Joillekin toisille eroamisessa oli kyse aivan mielettömän isosta asiasta. Suuresta sisäisestä Jaakobin painista. Kyse oli koko elämän perustusten rakentamisesta uudelleen. Kun ihminen joutuu tuollaiseen paikkaan, niin kuinka arvokasta onkaan, että joku tuo siihen helpotusta. Joku tekee sen ensinnäkin teknisesti helpoksi. Hankalan prosessin sijaan voit hoitaa asian ihan itse, missä ja milloin haluat. Mutta teknistä helppoutta tärkeämpää on kuitenkin se vertaistuki, minkä eroaja voi halutessaan kokea saavansa. Meitä on muitakin, et ole yksin. Itsenäisen ratkaisun tekeminen on ihan normaalia. Emme arvioi motiivejasi, emme tuomitse, vaan annamme vain sinulle mahdollisuuden. Emme muodosta mitään uutta uskontoa, liikettä tai ismiä, jonka palvelukseen sinut salakavalasti johdatetaan. Me emme lähde tekemään sinusta meidän opetuslastamme, ole ihan mitä haluat. Me emme hyödy sinusta, me vain autamme sinua eroavaan kirkosta. Tuossa tilanteessa monella EKlla olisi lähtenyt mopo keulimaan, mutta EKlla ei lähtenyt. EK ei lähtenyt myymään meille uutta identiteettiä. Meitä autettiin kertomaan, mitä me emme ole, eikä meille senkään jälkeen kerrottu, mitä me olemme. Meillä annettiin olla, meitä kunnioitettiin, meille oltiin pyyteettömän avuliaita. Suurinta rakkautta, mitä on antaa toiselle vapaus olla oma itsensä. Auttaa toista katkaisemaan elämää estävät kahleet, mitä ne sitten kenelläkin ovat. Minulle kirkon jäsenyydestä oli tullut kahle. Se vangitsi minut sellaiseen ihmiskäsitykseen ja maailmankuvaan, jonka aluksi luulin olevan hyväksi, mutta joka sitten osoittautui tuhoavaksi. Te autoitte minua katkaisemaan nämä kahleet. Te olette mahtavia. Te olette 20 vuotta auttaneet ihmistä vapautumaan. Osalle, kuten itselleni, kyse on ollut melkeinpä napanuorman katkaisemisesta, ja te olette toimineet kätilöinä. Te olette olleet tuhansissa syntymissä mukana. Omasta puolestani ja uskallan sanoa tuhansien muiden ihmisten puolesta, haluan esittää mitä syvimmät kiitokset teille, jotka olette tämän palvelun luoneet, mahdollistaneet ja toteuttaneet. Kiitos. Haluan vielä muistella vähän sitä aikaa, kun tutustuin tähän palveluun ja mitä kirkon sisällä silloin kuulin tästä puhuttavan. Oli silloin nuori pappi. Yksi seurakuntapapin tehtävistä on päivystää kirkkoherran virastossa. Silloin 90-luvulla harvat kirkosta eroajat tulivat fyysisesti paikan päälle itse eroamaan. Virasto oli auki 4 tuntia päivässä arkisin kello 9-13. Protokollaan kuului, että jokainen eroava ohjattiin päivystävän papin puheille, jonka tehtävänä oli sitten pitää jonkinlainen puhuttelu tai kuulustelu tai jotakin sellaista. Eihän nyt niin voi mennä, että ihan tuosta voi vaan pääse eroamaan. Itselläni tapana jutella eroajien kanssa hyvin epämuodollisesti. Sanoin suurin piirtein näin, että toki olen seurakunnan puolesta virallisesti vähän surullinen, mutta
Toisaalta täytyy kyllä sanoa, että onneksi olkoon. Tässä vaiheessa Eno ja yleensä vähän hämmentyy. Ja minä selitin, että kuulostaa sitä, että sinä olet tehnyt harkitun ratkaisun ja olet tehnyt oman valinnan oman elämänsä suhteen. Ja se on aina hatunnoston arvoinen asia. Pappina kuljin kirkon tiiviissä ohjauksessa vaikeata polkua monta vuotta. Uskoin Jumalaan ihan tosissani, täydestä sydämestä, tai ainakin halusin uskoa. Mutta pappina näkee asiat ihan eri tavalla kuin seurakuntalainen. Nuoresta seurakuntanuoresta oli tullut ammattiuskovainen ja se avaa uskonnon systeemiin aivan uuden näkökulman. Näkee ilmiöt sisältäpäin. Pyhät opit ja rituaalit, tavat, kaikki muka pyhät asiat, ne menettävät aika pian glooriansa, jos niitä uskaltaa katsoa ilman uskonnon opetettuja silmälaseja. Kun katsoo, niin näkee, että keisarilla ei tosiaankaan ollut vaatteita, ei yhtään mitään. Pappina aloin alkuhumman jälkeen kohdata jatkuvasti sellaista, mitä en kyennyt mitenkään liittämään markkinoituun jumalakuvaan ja kirkkokäsitykseen. Vain muka rakastava ja armahtava taivaallinen isä. Vain muka palveleva kirkko. Tyhjä paha. Mutta silloin ei vielä ollut aika kypsä siihen, että olisin edes ajatellut kyseenalaistaa kirkon jäsenyyttä. Ei tullut edes mieleen. Sehän olisi ollut aivan käsittämätön ajatus. Papin homman jättäminen alkoi kyllä pyöriä mielessä. Kyllähän sen jotain muutakin voisi tehdä työkseen. Mutta että jättäisi kirkon, ei sitä voi ajatella. Ajatuskin olisi ollut pyhäin häväistys. Kirkossa voi kyllä kertoa epäuskon ajatuksistaan, mutta itse kirkkoa ei saa kyseenalaistaa ainakaan sen auktoriteettia. Meille pappiskokelaille oli opetettu latinankielinen tokaisu extra ecclesiam nulla salus. Kirkon ulkopuolella ei ole pelastusta. Ei sitä opetettu otettavaksi ihan suoraan sellaisenaan, mutta annettiin kyllä vahvasti ymmärtää, koska kirkko omistaa pelastusvälineet, sanan ja sakramentin. Ja jos jättäytyy niiden ulkopuolelle, niin pelastus on, jos ei ihan mahdotonta, niin ainakin vähintään mahdollisimman vaikeaa. Pitkän taistelun jälkeen sitten lopulta erosin papin töistä. Siinä vaiheessa minulla ei ollut enää mitään tehtävää kirkossa. Heittäydyin tyhjän päälle, mutta jäin kuitenkin vielä kirkon jäseneksi. Siinä vaiheessa oli jo eroakirkosta.fi tullut tutuksi median kautta. Ainakin kirkon työntekijöiden keskuudessa siitä puhuttiin. EK herätti voimakkaita tunteita. Palvelun takana tiedettiin olevan jotkut kirkon vihaaja ateistit, jotka haluavat tuhota Suomen kirkon. He vihaavat uskonnonvapautta. Huomatkaa, he vihaavat uskonnonvapautta. Nuo ateistit ovat saatanan asialla ja haluavat vain pahaa. He eivät ymmärrä kirkon arvoa suomalaisessa yhteiskunnassa. He lapsellisesti luulevat, että, huomatkaa, luulevat, että jokaisen tulisi saada uskoa tai olla uskomatta niin kuin itse haluaa. Se on niin tätä nykypäivän itsekästä ja yksilökeskeistä hapatusta, auktoriteettiallergiaa ja vapaa matkustamista. Ajatuksena oli, että EK-palvelun takana on pikkusieluinen pahastuminen ja loukkaantuminen kirkkoon. Kuulin monta kertaa tätä palvelua pilkattavan tyyliin. Voi ei, pappi ei sanonut hyvää huomenta, siispä eroa kirkosta pistettiin. Tai jopa, mulle tuli tikku sormiin, eroa kirkosta pistettiin. Tämä on aivan tosi juttu. Näiden reaktioiden takana oli tietenkin pelko. Kirkko alkoi tajuta, että sen valta-asema on kovaa vauhtia murenemassa. Ja käynnissä oleva kehitys on tämän uuden markkina-aseman realisoitumista. Kirkko tajusi, että sen tulot tulevat romahtamaan,
ja sitä kautta uskonnollinen lähes monopoliasema tulee poistumaan. Ja jos jotakin parjataan ja huonolla argumenteilla mustamaalataan, varsinkin kun sen tekee taho, jolla on valta-asema, niin silloin on osuttu johonkin. Ainakin minun mielenkiintoni heräsi. Mikäs porukka tämä on? Lueskelin nettikeskusteluja erityisesti Suomi 24 kautta ja kiinnostuin entistä enemmän. Mutta vasta siinä vaiheessa alkoi itselläni nousta ajatus, että entä jos omakohtainen kirkosta eroaminen olisi mahdollista? Voisinko minä erota kirkosta? Elettiin kai vuotta 2004 tai jotakin, en muista varmaksi. Pari vuotta meni asian kypsyttelyssä, niin iso asia se minulle oli. Lopulta olin sitten tullut siihen pisteeseen, että olin tajunnut, että kirkko ei merkitse minulle enää yhtään mitään. Ei ainakaan mitään henkilökohtaisesti positiivista. Lopulta löysin itseni kirjoituspöydän äärestä tekemässä sitä viimeistä klikkausta. Tuo hetki oli yksi elämäni ehdottomia käännekohtia. Ja sillä hetkellä te autoitte minua. Jossain vaiheessa myöhemmin tajusin, että olen ateisti. Ja se on ollut erittäin vapauttava tunne. No, olemme siis juhlimassa tätä suurta 20 vuoden taivalta. Te, rohkeat ja röyhkeät, propellipäät, idearikkaat, tuorasitte jotain ennen kuulumatonta, loitte palvelun, ideoitte jutun. Yritin keksiä, että mikä olisi tapa, teitä ajatellen, tarpeeksi kunnioittava tapa tähän puheen lopuksi. Ja ajattelin, että mikä olisi parempi kuin pyytää apua tekoälyltä, se jotenkin sopisi tähän. Pyysin tekoälyä kirjoittamaan juhlallinen ja hauska juhlapuhe tähän eroakirkosta.fi 20-vuotisjuhlaan. Tekoäly kirjoitti näin. Voihan vapaus! Tänään me juhlimme ilon päivää, kun uskonnonvapauden taistelu on kestänyt jo kunnioitettavat 20 vuotta. Oi miten aika rientää, kun vapaus ja taistelu kulkevat käsi kädessä. Mutta miten me sitten juhlimme tätä merkittävää saavutusta? No tietenkin suurella sydämellä ja huumorilla höystettynä voimme järjestää mahtavan karnevaalin nimeltään Uskontojen tanssiva vapauden taisto, jossa eri uskontokuntien edustajat tanssivat yhdessä ilon ja vapauden merkeissä. Kuvittelepa vain, kuinka hauskalta näyttää, kun pappi pyörii letkään diskotanssin tahdissa tai imaami tekee kaikenlaisia breakdance-liikkeitä. Lisäksi voimme järjestää hulvattoman kilpailun nimeltään uskonvapauden haasteet trivia. Siinä kilpailijan täytyy vastata kiperiin kysymyksiin liittyen uskonvapauteen. Voittaja saa valtavan mitalin, joka on koristeltu papukaijan suilla ja sädekehällä. Täydellinen palkinto heille, jotka ovat taistelleet rohkeasti tämän asian puolesta. No, pyysin tekoälyä vielä uudestaan. Pyysin, että kirjoita laulun sanat tähän juhlahetkeen. Ja tekoäly kirjoitti nämä laulun sanat. Tavoitte ilmeisesti jotakin räppijuttua, en tiedä. Me ei näin osaa räpätä, mutta luen tämän. Säkeistö 1. Eroa kirkosta.fi sivulla kun käyn. Kuulen vapauden laulavan korvissain. Ei tarvitse enää hiljaa kärsiä, voin ottaa omat askeleet kohti uutta tietä. Sitten kertosäe, en halua elää pelon varjossa enää, haluan olla vapaa ja uskoa itseeni. Toinen säkeistö. Eroa kirkosta.fi, kiitos sinulle, opastat oikealle polulle, tiedän sen nyt. Vapaudessa tuntuu hyvältä laulaa. Eroa kirkosta.fi, olen kiitollinen sulle. Sitä taas kertoi säännöpätäisyyttä, ettei te tule toistoa suoraan kolmeenteen ja viimeiseen säkeistöön, mikä mun mielestäni kyllä onnistui aika hyvin. Nyt tiedän, että päätös oli oikea. Voin elää elämääni omalla tavallani. Eroa kirkosta.fi, sinä olet valo pimeydessä. Kiitos siitä, että uskalsin astua ulos. Näillä sanoilla kiitos. Kiitos.